Olemme elimäkeläisen sotaveteraani Eino Mäkelän kotona. Ja hän on luvannut kertoa meille niistä tunnelmista ja siitä sotatiestä, jonka hän joutui nuorena miehenä käymään isänmaata puolustaessaan. Jo talvisodan aikana ja myöskin varsinaisesti jatkosodan aikana ja myöskin Lapin sodan aikana. Seuraavassa Eino kertoo näistä ajoista. Niin me on kirjoittanut niin kuin etukäteen jonkunlaisen muistelon siitä sotareisusta, että tämä on nyt melkein niin kuin sisältä lukua, että se ei voi olla oikein niin kuin haastattelussa pitäisi olla, mutta kuitenkin tästä selviää suurin piirtein kaikki ne vaiheet, mitä nyt oleellisesti on muistiin palautunut. Tässä nyt on ensimmäinen kysymys, jonka mietin niin kuin itselleen, että olitko ennen talvisotaa kannaksella linnoitustöissä? Ja sitten niin vastaan tähän, että kyllähän minun kovasti teki mieli lähteä, mutta kotityöt oli tehtävä ensin. Viljat korjattava ja syyskynnyt tehtävä. Oli velimiehiä paljon, mutta ne olivat kuka missäkin. 8 meistä joutui sotaan. Nuorin poika oli kehitysvammainen, joka olisi kyllä iän puolesta päässyt mukaan, mutta ei vamman takia kelvannut. Isän ja äidin lisäksi jäi 3 tyttöä kotiin töitä tekemään ja 8 pojalle paketteja rintamalla tekemään. Kyllä heille siinä riitti töitä, kun täytyy lottahommiakin siinä sivussa vielä harrastaa. Niin se kannaksen linnoitusasia, kun vihdoin kotihommat olivat siinä pisteessä, että olisin jo joutunut sotaan, niin sain määräyksen mennä tiettynä päivänä Korjan nuoriseuran talolle. Ja kun sitten sinä päivänä nuoriseuran talolle menin, niin ketään ei näkynyt eikä kuulunut missään. Ei siinä auttanut, kun lähtee takaisin kotiin ja laittaa taas entinen työ käyntiin. Siinähän se minun kannaksen linnoitushomma jäi. Voi vaan sanoa, että sen takia se ryssä pääsi tulemaan. Ei sitä kotoloa kauan riittänyt, kun se talvisota alkoi. Kun kaikki asevelvollisuusikäiset miehet olivat lähteneet sotaan, tuli nuorten ja vanhojen miesten vuoro. Kokoontumispaikka oli Elimäen kirkolla nuoriseuran talo. Sinne kasaantui suurin piirtein komppanian verran miehiä. Päällikkönä oli Lauri Nieminen, itäisen kauppaliikkeen omistaja. Hän taisi olla suojeluskunta vääpeli. Koulutuksena oli tavanomaista alokaskoulutusta ja vähemmän ampumakoulutusta. Paikalliset lotat hoittivat muonituksen. Peippola meiri lahjoitti ison juustotahkon, riittäen siitä särvintä pitkäksi aikaa. Ensimmäiset sankarihautajaiset olivat Elimäelle ja pääsin kunniavartion haudan ääreen ampumaan kunnialaukaukset. Tämän ensimmäisen sankarivainajan tapaus oli ollut seuraavanlainen, mies Richard Laine nimeltään. Oli tullut ensimmäiselle lomalle ja yllättänyt vaimonsa sängystä vieraan miehen kanssa ja ampunut sitten itsensä. Nyt kävi vielä sillä viisiin, että kun Elimäellä oli yksi sankarivainaja haudattu tavalliseen hautausmaahan, niin tämän vainajan tytär, joka oli pieni lapsi isänsä kuoltua, oli ollut 9-vuotias. Oli pyytänyt, jos hänen isänsä pääsisi sankarihautaan ja siihen määrätyt instanssit suostuivat. Nyt olen Elimäellä ainoa, joka on ollut
sekä ensimmäisissä että viimeisissä sankarihautajaisissa. Veteraanit olivat kantamassa ja hautaan laskemassa. Olipa kepiä arkku. Joskus tammikuun alkupäivillä vuonna 1940 meidät siirrettiin Kotkaan johonkin kansakouluun majoitukseen. Kansakoulun nimeä en enää muista. Siinä oli tarkoituksena antaa Rysselle tulinen vastaanotto, jos Ryssä tulee Virosta meren yli. Me aloitimme kovat hiihtoharjoitukset ja katsastimme hyviä asemapaikkoja, jos Ryssä alkaa tulla. Kyllähän ne huut alkoi kiertää, että kyllä ne sieltä tulee ennemmin tai myöhemmin. Huut pitivät paikkansa ja ne olivat tulossa jo puolessa välissä Suomenlahteen. Rauhan tullessa 13. päivä maaliskuuta. Niin päättyi meikäläisenkin talvisota, ei muuta kuin sukset kotia kohti. Kun tulin kotiin, niin sain kuulla, että Mäkelän metsässä oli pioneerikomppania. Siinä komppaniassa oli ollut myöhemmin kuuluisaksi tullut Kalle Päätalo. Majoitusalue oli Riukumontti, jonka Kalle oli kaivannut jostain rikkeestä rangaistuksena. Niin meni se niin sanottu välirauha aika normaalisti talontoita tehdessä syksyllä 1940 joudun kutsuntoihin. Niissä sai jo vähän esimakua, mitä tuleman pitää. Silloin oli sääntönä, että pitää olla ilkosillaan jonossa. Ihmisillä on kuitenkin vaistumainen tapa laittaa kädet munien eteen, mutta vääpeli karjaisi, kädet pois munista. Pakkohan siinä oli totuutella opettelemaan armeijan käskyjä. Aikanaan sitten sain palvelusastumismääräyksen korjalla. Sen laitoksen älykkyystaso tuli heti selville. Rättimikko ilmeisesti edusti sitä pahempaa ääripäätä. Kevätrospuuton aikaan 3. päivä huhtikuuta menin tämän kyseisen rättimikon luokse. Minun piti saada saappaat numeroon 42, mutta tämä läskimahainen kersantti, vai oliko se nyt vääpeli, heitti minulle saappaat, josta toinen oli numero 47 ja toinen 48. Kaikkein lisäksi ne saappaat olivat saman jalan. Kyllähän siinä sai muovailla asento, että se jotenkin hyväksyttävä oli. Etupäässä se ei ollut kunnollinen. Sitten sai juosta lipputangon ympäri, koska se kunnollinenkin asento löytyisi. Aikanaan ne saappaat sai vaihdettua kunnollisempiin. Kuntoutusloma-kokeissa pärjäsi mielestä aika hyvin, kun sain 15 vuorokautta lomaa. Yksi poika sai vähän enemmän. Seuraava muistiin tuleva tehtävä oli Uudenkylän räjähdysainevaraston vartioiminen. Se reissu kesti 2 viikkoa. Sittenhän se sota jo alkoikin ja Saksa aloitti hyökkäyksen Venäjälle. Minä joudun sellaiseen komppaniaan, joka majoittui telttoon ja Ruotsulan Pokin metsään. Komppania oli erillinen pioneeripataljoona 14, joka oli sitten sodan loppuun asti sama. Kun sitten lähdimme Karjalan kannasta kohti, niin ensimmäinen tehtävä oli Kuurmanpohjan joen sillan teko. Se oli sellainen kolmepukkinen silta. Kun illalla aloitettiin, niin aamulla alkoivat jo suomalaiset joukot mennä joen ylitse kohti Viipuria. Seuraava työmaa olikin Viipurinlahden ylitys, joka käsitti yhden divisioonan viemistä Turkinsaaresta Lihaniemeen. Saatiin 4 ponttonilauttaa ja syöksyveneet kovaksi, eli krokotiilimoottoreineen. Sillä aikaa, kun ponttonilautat kasattiin, niin 2 ryhmää lähti tiedustelemaan Lihaniemeen purkauspaikkaa. Pääsin, eli jouduin tietysti sakkiin mukaan.
Lähtöhän tietysti oli mukavaa, mutta kun ranta alkoi lähestyä, niin tuli mieleen, että jos siellä on ryssä vastassa. Ei muuta kuin veneen pohjalle, vaan kypärät vaan näkyi reunan yli, kun kuski kaasutti rantaa, mitä moottorista lähti. Onneksi ei ollut vastaanottajia. Kyllähän harjoituksessa opittu taito oli tarpeen. Metsään vaan hajalleen. Aloimme katsella paikkoja ja eikös ne ryssät jostain huomanneet, että siellä oli liikettä. Alkoi tulla sellaista granaattia, ettei tiennyt sellaista kottia olevan olemassakaan. Maasto oli kallioista, jossa oli talon kokoisia kiviä. Kyllä siellä korviin sen verran vikaa sai, että huonokuuloisuus sai alkunsa. Kronstadtista ne purottivat 16 tuumaisia. Kyllä pojat tunki itseensä isojen kivien alle hyvin lättänäksi. Korvan maassa kuuli lähtölaukauksen reaaliajassa. Kesti noin minuutin ennen kuin räjähti missä milloinkin. Kyllä se vihdoin loppui. Aloimme huhuilemaan sakkia kasaan. Kävi niin onnellisesti, ettei kenelläkään tullut naarmun naarmoon. Korvat tietysti soivat, kellä enemmän, kellä vähemmän. Työ saatiin tehtyä ja purkauspaikka löytyi. Sillä paikalle toinen ryhmä rakensi purkauslaiturin. Sen jälkeen alkoi rahtaaminen. 4 hevosta kärryineen joukkue miehiä. Lastauspaikalle tuli granaatteja ja sekös pelotti. Merelle päästöä pelko häipyi, vaikka granaatteja tuli aina sinne sun tänne. Meressä oli isoja kalon vonkaleita, mutta ei ollut aikaa haavita mukaan. Moottorit olivat vähän oikeollisia, kun ne eivät aina tahtonut lähteä käyntiin, vaikka olihan niissä miehissäkin vikaa, vaikka olivat kurssin käyneet. Sanoin, annas kun mie, tiesin ennestään, miten bensamoottoria käynnistetään. Sen jälkeen sainkin käydä hanoihin. Tämän divisioonan ylikuljetus kesti viikon, vaikka ajettiin yötä päivää. Eräänä yönä, kun olin vapaa vuorolla, 2 ryssän tykkivenettä tulivat ja ajoivat suoraan päälle, kun laudat olivat tulossa tyhjinään lastauspaikalle. Upottivat kaikki 4 lauttaa ja ampuivat konekiväärelle. 4 miestä hukkui ja 4 räpiköi pari tuntia, kun ne saamu alkoi sarastaa. Ja omat miehet pääsivät apuun. Tiettävästi 1 pelastuneista elää vielä. Aika nopeasti me saimme uuden kaluston ja saimme suoritettua tehtävän loppuun. Sillä aikaa oli Viipurin kaupunki vallattu. Saimme ottaa osaa kaupungissa järjestettävään paraatiin. Siellä jaettiin myös kunniamerkkejä ja kaikki syöksyvenekuskit saivat minua lukuun ottamatta. Komppanian päällikkö oli möhlinyt ja antoi kunniamerkin väärälle miehelle, mikä selvisi vasta myöhemmin. Komppanian päällikkö oli vähän kyylä, eikä korjannut asiaa, vaikka tilaisuuksia olisi ollut. No, olenhan minä sen kunniamerkin saanut nyt vähän myöhemmin. Sen jälkeen alkoi Viipurin kaupungin raivaaminen miinoista. Etenkin keskityttiin radiomiinoihin, joita pääsi kuitenkin jonkun verran räjähtämään. Viipurin puhelin ja lennätin tällä oli niin perusteellisesti mennyttä, että siitä ei ollut jäljellä kuin tiilimurska läjä. Vankien kanssa sitä jonkun verran raivattiin. Yksi vanki näytti sellaisen korttitempun, että en ole vieläkään keksinyt, miten se on mahdollista. Marraskuun alussa yksi ryssä antautuu vangiksi. Hän kertoi, että Juustilan kanavasulun lähellä on naamioitu korsu, jonne on jäänyt ryhmä venäläisiä sotilaita. Venäläiset olivat sanoneet räjäyttävänsä seuraavan yönä Juustilan sulkulaitteet hajalla. Löysimme korsusta 30 litran pendollisen vodkaa. Tämä vangiksi antautunut ryssä karkasi.
Meidän joukkoista lähti kaksi ryhmää yöksi vartioon. Minäkin joudun siihen sakkiin. Meidät vietiin sinne illan hämärtyessä. Siinä kävellessä sitten ihmeteltiin, että mitäs nyt tehdään ja missä vietetään yö. Huomattiin siellä sitten sellainen tyhjä heinälato, joka oli rakennut hirsissä niin kuin Pohjanmaan ladot. Oli jätetty hyvät raot hirsien väliin, jotta savut pääsee pois eikä tarvitse tehdä kattoon reikää. Ajattelimme tehdä sitten keskelle latoa tulet ja käydä ympärille nukkumaan. Mutta sitten tulikin tenkkapoo, että kuka jää vartioimaan, ettei yöllä ryssä pääse yllättämään. Ei ollut alikessua suurempaa herraa mukana ja eihän sitä kukaan meinannut totella. Tiesi ryssien suolaavan kaikki nukkuvat viholliset. Eihän siinä auttanut muu kuin sanoa, että Eikka jäi vartioon. Toiset tietysti suostuivat heti. He tekivät tulet latoon ja kävivät nukkumaan. Minä aloin viettää pitkää yötä. Oli syksy ja alkoi olla jo pientä pakkasta. Katsoin sellaisen ison pajupensaan, johon menin keskelle, osoiti kivärin piipun sinne päin, josta ajattelin niiden tulevan, jos tulevat. Oli muuten pitkä ja kylmä yö. Toiset veteli hirsiä, minä pelkäsin ja palelin. Tulihan se aamu aikanaan ja äijät alkoivat nousta aamukuselle. Meillä oli luvattu, että päivällä saadaan vallata se korsu, jossa se loikkari oli saanut olevan 30 litraa vodka-astiaa. Arvaan sen, että se olisi ollut mieluun kiinteinen tehtävä. Aamulla tuli kuitenkin iso herra ja sanoi, että nyt pojat kämpille. Ei siinä auttanut muu kuin totella. Jälkeenpäin kuultiin, että joku jalkaväen kenraali, tämä on kyllä väärin, jalkaväen kapteeni oli tapattanut itsensä. Varmaan sille oli ollut niin kova kiire viinakannon sankaan, että oli menettänyt harkintakykynsä ja edennyt liian hanakasti. Ryssään siellä oli vastassa ja ampui. Olisihan se ollut mukava kuulla, sanoiko pappi siunauspuossaan, että uskonnon korina isänmaan puolesta vai viinan takia. Tuli kevät talvi 1942, eräänä aamuna tultiin sanomaan, että joukkueesta hallittiin kaksi vapaaehtoista perustettavaa liekinheittiin joukkueeseen. Vapaaehtoisia ei ollut, joten täytyy määrätä. Minä tietysti joudin toiseksi ja eräs kokonotto toiseksi. Sen jälkeen alkoikin kova ruumillinen harjoitus, tietysti liekinheittimen tutustuminen ja käytön harjoitteleminen. Voi melkein sanoa, että se kova harjoitus ja kunnon kohottaminen säästi hengen ja ruumin taistelukentälle jäämisen. TK-miehet filmasivat paljon sotafilmiä, varsinkin liekin heittimistä, jota sitten kotirintamalla näytettiin. Joskus 1943 kevättalvella saimme komennuksen kannakselle Laatokan ja Vanhan rajan tuntumaan. Meitä oli 4 miestä, 2 liekinheitin miestä ja 2 konepistoolimiestä. Liekinheitin ja konepistoolimies olivat aina parina. Vanhan rajan tuntumassa oli suomalaista mielestä kiusallinen tulikorsu, joka täytyi hävittää. He olivat saaneet tietää, että Viipurissa on miehet, jotka se voivat tehdä. Määrättynä päivänä menimme sinne. Valtakunnan rajalinja oli noin parikymmentä metriä leveä ja sen rajalinjan takana se korsu oli. Suomen puolella oli juoksuhauta ja sen välittömässä lähelyssä pieni aukio. Sinne tuli yksi komppanian jalkaväkeä neliriviin, kiväärit ja konepistolit selässä. Myö tietysti vähän erillään niin kuin upseerit ikään. Kapteeni piti puhuttelun, että jos joku ei halua lähteä, niin ei ole pakko. Yhdellä miehellä ei ollut kypärää ja se passitettiin heti kämpille. Sitten tarkastettiin kellot. Kaikille piti saada sama kelloaika. Se oli sekuntipeliä.
kun siellä juoksuhaudassa odottelimme lähtöhetkeä, niin se pelko oli samoin kuvaamaton. Ajattelin, että nyt se on menoa, että tosta ei voi millään selvitä, jos siellä nyt jonkinlaiset pyssymiehet vastassa ovat. Kun purkkasi juoksuhaudan reunan yli, niin oli hyvä, ettei hyhmät housuun tullut. Se pelko hävisi samalla hetkellä, kun hyökkäyshetki tuli ja hyppäsi juoksuhaudasta ylös. Siinä oli keskityttävä siihen tehtävään, mitä oltiin tekemässä. Ensin tuli tykistökeskitys, jonka aikana juostiin korsun tuntumaan. Kun se loppui, niin heti rähinä päälle. Siinä kävi sitten silleen, että kun sitä kuntoa oli treenattu, niin juostiin liian kovaa. Ja granaattikeskitys jatkuu vielä, kun päästiin sinne korsun tuntumaan. Ei auttanut muu kuin heittää selälleen pieneen kuoppaan painautumaan. Jokunen sekunti maattiin ja vartuttiin, että granaatti tuli loppuisi. Viimeisestä granaatista tuli liian lyhyt ja se räjähti puussa minun kohdalla. Siitä tuli sirpale minun jalkaan. Ensin koettelin, että pelaako varpaat ja sen jälkeen koko jalka. Pelashan ne. Ei muuta kuin ylös se juoksu kohteeseen. Kun olemme tarpeeksi lähellä korsuun ampuma-aukkoon, niin sytytimme liekinheittimet palamaan. Siinä samassa sieltä aukosta alkoi tulla kirveärin piippo esiin. Mielessä kerkesi käydä ajatus, ettei pyssyllä saa ihmistä kohti osoittaa, ei edes tyhjällä pyssyllä. Laukaisin tulisuihkun ampuma-aukkoon. Kyllä se kivääri hävisi, mutta kyllä hänkin kerkesi laukaista. Se laukaus meni tosin ylös, kun tuli tulta silmille. Möläys vaan kuului ja samassa hyökkäsi vähän lämmäs annoi lisää tulta munille. Samalla Paijanarvo hyökkäsi takaovelle ja alkoi suoltata ryssiä sitä mukaan, kun niitä kerkesi ovesta ulos tulla. Ne luulivat pääsevänsä muka turvaan. Huonosti kävi. Kun saatiin työ tehtyä, niin suuntasimme naamat kotia kohti, jalat alle ja vauhti päälle. Mutta kun tulimme vanhalle rajalinjalle, niin eikös nämä juuttaat olleet heränneet toisessa korsussa, alkoivat ampua konekiväärin linjaa pitkin, sen kun koneesta lähti. Siinä meinasi tulla tenkka poo. Pikaneuvottelu ja korva kuulolle. Koska olihan niiden vaihdettava nauha. Silloin yli vaan niin kuin sammakko me teimme, ja he meidän onneksemme myöhästyivät. Toinen ongelma meinasi tulla, kun juoksemme omia juoksuhautaan, niin siellä olevat vartiomiehet sohottivat pyssyllään, että ketäs työ olette? No suomalaisia myö, he sanovat, ettei paljon puuttunut, ettei me tapettu teitä. Siinä oli jalkaväelle tyypillinen teko. Aseveljestä ei välitetä. Niin olivat häipyneet kaikki kapteenia myöten. Vartiomiehetkään eivät tienneet tarkkaan, missä sirontapaikka on. He sanovat aina, että kyllä se jossain tuolla päin pitäisi olla. Saappaassa alkoi olla verteo niin paljon, että lotisi. En oikein 100-prosenttisesti hyväksynyt sitä lausetta, että asevelyä ei jätetä. Vaikka on sitten tapaus, jossa kävi kirjaimellisesti toteen. Kerron siitä vähän myöhemmin. Kun sitten löysimme sironta paikan, lääkintämies tuurasi joditupullas sirpale reikää ja kiersi tupun reiden ympärille ja sillä selvä. Viipurissa sitten näytin omalla lääkintävääpelille, joka teki saman tempun. Jorituppua vaan, uusi tuppu ja 3 vuorokautta VUP:tä. Olisinhan minä päässyt sairaalaankin, mutta enää minun voinut lähteä, kun ajattelin, että eihän nämä täällä ilman minua pärjää.
en sitten alkanut sinne sairaalaan hinkumaan. Olisihan se voinut olla, että siellä olisi käynyt joku seremoniakenraali jakamassa kunniamerkkiä, joten sillä kertaa jäin niistä paitsi. Siinä tein kyllä virheen, kun en pataljoonan komentaja ole tehnyt minkäänlaista raporttia. Olisihan pataljoonan adjutantti tarvinnut tehdä jonkunlaisen merkintä sotapäiväkirjaan. Nyt ei ole missään raportissa minkäänlaista merkintää. Vuonna 1988 aloin anoa invaliditeettiä, kun se sirpale alkoi vaivaamaan, ja kuulokin heikkeni. Kirjoitin pataljoonan komentajan nimissä todistuksen anomusta varten. Täällä oltiin kovin myötämielisiä ja kysyttiin, että pistäisitkö nimesi tuohon. Hän oli oikein mielissään, kun voi auttaa vanhoja poikiaan. Mutta joukkuejohtaja vähän niskoitteli, pyysi harkinta-aikaa muutaman päivän, mutta lopultahan hänkin nimensä laittoi. Myöhemmin näiden lausuntojen mukaan pitkin hampoin. Jos alusta asti olisin saanut kaikki ne korvaukset, jotka invalidille kuuluu, kyllähän se summa omakotitalon hinnan luokkaa olisi. Mutta hyvä näinkin. Sitten seurasi sellaista tavanomaista pioneeri- ja liekinneitin harjoitustoimintaa, etupäässä ruumillista kunnon kohotusta. Sitten 4 liekinneitimiestä sai komennuksen Raivolaan. Siellä oli eri joukko-osastojen aliupseereista kerätty porukka, jolle me annoimme liekinheitin koulutusta. Kurssi kesti 4 vuorokautta. Sen jälkeen oli 5 vuorokauden väli ja sitten toinen kurssi. Liekinheitin miesten piti jäädä sinne varttumaan. Kurssin päällikkö, majuri, määräsi minut kasakaksi, eli henkilökohtaiseksi palvelijaksi. Silloin oli laitettava älynystyrät toimimaan, ei jumalauta tällainen peli vetellä. Liekinheittimessä on sellainen litran kokoinen typpipullo, jossa on 115 ilmakehän paine. Me suhautimme pulloista paineet pihalle ja minkä sille sitten voi tyhjät, mitkä tyhjät pullot. Pulloja taas ei voinut täyttää missään muualla kuin Viipurissa. Vääpeli oli vähän murrikka, mutta minkä se meille voi, kun mehän oltiin asiantuntijoita. Kävi vielä niin mukavasti, että kämpillä puhuin joukkojen johtajalle, että nyt meillä on 3 päivää aikaa ennen kuin tarvitsee mennä takaisin, jotta tässä hän kerkeää käydä kotona. Oli niin mukava luti, että suostui heti. Se oli mukava, kun oli herrojen kanssa yhteistyössä, aina pärjäsi paremmin. Niin sitten sain tehdä yllätysvieraille kotona. Siitä toisesta liekinheitikurssista ei kuitenkaan tullut mitään. Oltiin jo niin lähellä viimeistä rähinää, että herrat taisivat haistella jotain, kun olivat muuttaneet suunnitelmiaan. Me jatkoimme tavanomaista pioneeritoimintaa ja tietysti ruumillista kunnon kohotusta, mikä näin jälkeenpäin ajatellen olikin tarpeen tulevaa toimintaa varten. Kun sitten taistelut rävähtyivät käyntiin, niin eihän siitä meille annettu mitään tietoa vasta kuin pari tuntia ennen, kun oli jo autot oltava lastattuna. Pioneerillahan oli autot täynnä kaikenlaista tavaraa, liekinheittimiä ja räjähdysaineita. Lisäksi oli vielä kuorman päällä miehiä noin 35. Nyt voi jo näin pitkän ajan jälkeen kertoa pienen yksityiskohdan. Minulla oli erään pojan kanssa hommattu pullo viinaa. Oli tarkoitus lähteä kaupungille iltaa viettämään, mutta se reisu jäi tekemättä. Otettiin tietysti se pullo sitten mukaan. Ensimmäisen pyrähdyksen paikkaa en muista. Joudumme kuitenkin metsään vartioketjuun.
jokainen ollut korvat ja silmät tarkkana, ettei ryssä ainakaan siitä paikasta läpi pääse. Eikä se tullut. Se vaan muistuu mieleen, että meillä oli se viinapullo Partasen Ollin kanssa, niin eihän me sitä alettu säästelemään. Kun meidän määrä oli siinä montussa koko yö, sen havainnon kyllä tein, että tällaisessa tapauksessa oli viina kannattunut antaa talon puolesta. Ei olisi ainakaan niin paljon pelottanut, kun selvinpäin teki. Aamulla sitten taas autoon ja kohti Perkjärveä. Perillä pysähdyttiin eräälle Mäntykankaalle, johon pystytimme teltat. Olimme siellä yhden yön. Meidän porukassa oli jo ollut parin vuoden ajan eräs inkeriäläinen loikkari, joka oli osoittautunut erittäin luotettavaksi mieheksi. Mutta luotettava hän ei loppujen lopuksi ollutkaan. Aamulla huomasimme, että poikaa ei ole missään. Laitoimme teltat kasaan ja olimme juuri lähteneet, niin tykistökeskitys tuli siihen meidän leirialueelle. Inkeriläispoika yritti kavaltaa meidät, mutta ei onnistunut aikeissaan. Meidän joukko oli saanut tehtäväkseen räjäyttää erään sillan. Tiedon mukaan ryssä ei ollut vielä tullut siitä ylittä, mutta tämä tieto ei ollutkaan oikea. Aloimme lähestyä sitä siltaa matalana ketjuna. Minun viereeni tuli jälkevään Vänrikki ja hänen joukkueensa. Yhtäkkiä huomasin, että tuossa on pamppailla yksi ryssien karttalaukku perseen päällä. Otin sen tähtäimeen ja kun oli valmiiksi makulla, niin oli tukeva asento ja laukaisin. Mutta hitto, kun se teki sen saman kuin joskus aisemminkin, ei syttynyt. Ennen kuin kerkisi vetää uudestaan vireeseen, niin ryssä kerkisi mennä puiden suojaan. Se oli sillä kertaa sen pelastus. Kun jatkoimme ryömin sitten eteenpäin, niin eikös hyökkäysvaunu tullut eteemme, joka oli kaivattu kainaloita myöten maahan. Samassa huomasi meidät ja ampui. Matka oli noin 60 metriä. Ensin näkyi savutupsaus, sen jälkeen takana räjähti ja sen jälkeen lähtölaukaus. Räjähdyksen väli oli arviolta 10 sekuntia. Sen jälkeen alkoi tulla havua niskaan. Hyökkäysvaunu oli ampunut minun ja Vänrikin välistä ja meillä oli väliä noin 1,5 metriä. Laukaus oli osunut isoon mäntyyn ja katkaisu sen. Meitä jäi sen latvan alle 3 poikaa. Sieltä kun sitten ryömittiin, niin nämä 2 muuta alkoivat valittaa, että heitä sattuu. Minun täytyy äkkiä tehdä suunnitelma, mitä nyt tehdään. Vänrikin lähetelle oli mennyt sirpale olkapäähän ja Vänrikiltä oli mennyt jalkaterä nilkasta poikki. Lähetille sanoin, silloin jalat kunnossa, alaa mennä tuohon suuntaan, ja Vänrikille sanoin käsi kaulalle, ja nyt mennään. Siinä ei mennyt kuin muutama sekunti, kun yhtäkkiä läjähti pään, että miksi se ei ammu uudestaan. Silloin käänsin äkkiä suuntaan ja päästiin puiden suojaan, eikä hetkeäkään liian myöhään. Samassa ampui taas ja iso mänty meni nurin. Mutta ei sattunut sirpaleita eikä jääty puun alle. Vänrikin jalkaterä oli vain enää vähän kiinni ja hän valitti, että tekee kipiää. Minä harkitsin, että on suoritettava kirurginen toimenpide, kun minulla kerran oli linkkari taskussa, niin sitten sipaisin jänteet poikki ja heitin jalan metsään ketuille. Se leikkaus suoritettiin ilman nukutusta. Kun siellä sitten kinkattiin lähtöasemiin, niin sieltä tuli yksi meidän poika vastaan. Oli lähtenyt teikkaa etsimään, kun ei löytynyt sakista. Niin se operaatio oli ohi ilman tappioita. Se tapaus oli sellainen, josta voi sanoa, että kaveria ei jätetä. Omat kaverit jättivät minut, mutta minä en jättänyt näitä 2 miestä, vaikka he olivat minulle ihan tuntemattomia.
Heillä olisi varmaan ollut kusiset paikat, jolle minä olisi auttanut heitä niin äkkiä metsään suojaan. Sotainvaliittileirässä olin hakenut tätä Vänrikkiä, mutta ei ole kuulunut, josko on elossa. Oltiin sitten huilaamassa ja tupakoimassa Mäntykankaan reunassa. Silloin pääsi kaksi maatalouskonetta yllättämään. Ne ampuivat niin kirotusti. Maa pölisi ympärille, mutta taas kävi tuuri, ei kenenkään sattunut. Kun lähtimme siitä autoille, niin joudumme menemään Perkkijärven aseman ohitse. Siellä makasi yksi mies kuolleenaan, joka tunnistettiin oman pataljoonan mieheksi. Kun se ei ollut kuitenkaan meidän joukkoissa, niin ei me siihen kajottu. Korjatkoon jokainen omat miehensä. Aamulla päästömä tuli vähän sanaharkkaa siitä, mitä kautta lähdetään Viipuria kohti. Me olimme sitä mieltä, että auto on vain ja Viipuria kohti, mutta joukkojohtaja oli toista mieltä. Se oli varma, että ryssät on pannut tien poikki. Saatiin polkupyörät, jotka kyllä jäivät Muolaan järven rannalle, kun ei viitsitty niitä metsässä tyrkkiä. Illalla lähdimme metsään ja aamulla olimme Viipurin Markovillassa. Sielläkään ei enää ollut olemista, kun tykin granaatti alkoi tulla pihalla. Minulla oli aina ollut kova hinku päästä ajamaan autoa. Miehet olivat menneet kuka minnekin granaattia pakoon, ja minä huomasin kentällä olevan bensakäyttöisen puoliperävaunun kuorma-auton. Oli onni, että lähdin sillä ajelemaan, sillä vähän ajan päästä tuli granaatti juuri siihen paikkaan, josta olin hetken aikaisemmin lähtenyt. Hyvä oli, että se kuorma-auto pelastin, koska sillä oli vielä paljon käyttöä ennen kuin sota saatiin loppumaan. Vielä samana iltana lähdimme viimeisen kerran Markovillasta. Se lähtö oli erikoinen. Tallirannasta veneellä Juustilan sulkuja kohti matkalla otimme kalaa evääksi pioneeriongella. Ja saihan sitä, kun oli vehkeet mukana. Juustilassa käveltiin ja katseltiin paikkoja. Löysimme sen pajupensaan, jossa oli joskus viettynyt kylmän yön. Saimme Paijan Arvon kanssa kahteen miehen erikoislaatuisen tehtävän. Viikon kuivat muonat mukaan ja vartioimaan kahta siltaa, joiden väli oli 130 metriä. Se oli aika omalaatuinen tehtävä, viikko yötä päivä kahteen mieheen. Kuinka ollakaan, niin miettiskalle tuli tarkastamaan vartiota. Minä satuin olemaan tulen teossa. Ruoanlaittoa varten, kivääri oli mäntöä vasten. Tästäkö Kalle riemastui niin perusteellisesti, että oksat pois, sillä kun oli sellainen vika, että se alkoi änkyttämään, kun piti saada sanoja äkkiä peräkkäin. Paijan Arvo oli järven selällä onkimassa, ja kun hän huomasi, mikä näytelmä rannalla oli, niin hän käänsi selkänsä, etti siiman laidan toiselle puolelle. Minä taas melkein paskat housussa asennossa kuuntelin, mitä tuleman pitää. Kalle uhkasi laittaa sota oikeuteen. Aikanaan sekin tilanne päättyi ja jäi muistojen joukkoon. Siitä ei enää sen jälkeen puhuttu mitään. Jos olisi viety sota oikeuteen, niin olisihan sieltä sitten kuolemantuomio tullut. Eihän sieltä paljon muuta jaeltu. Kyllä oli monta kertaa ollut kuolema hiuskarvan varassa. Tämän jälkeen korjailimme teitä ja siltarumpuja. Olimme Pällin kanavasullulla kouluun majoitettuna. Eräänä aamuna olin kanavan reunassa pesulla ja partaa ajamassa, kun pojat tuli rappusille huutamaan, että nyt on tullut rauha. En kuitenkaan jättänyt parranajoa kesken, vaikka terä oli tavallista tylsempi. Nyt alkoi jo pojat liikkumaan siihen suuntaan, etteiköhän tässä kohta lähdetä kotipuoleen.
mutta eihän se niin käynyt, kun itse olimme meinanneet. Eräiden vaiheiden jälkeen olimme Taipalsaaressa Kallion talossa ja saamme tietää, että saksalaiset ovat Lapissa eivätkä meinaa lähteä. Ellei me mennä sanomaan niille, että hus hus, sekin reisu vei loppujen lopuksi monen pojan hengen. Viikko oltiin Kallion talossa. Sielläkö se miettiskalle näytti vähän kuka on herra, kun siellä kylässä oli muutamia tyttöjä. Meillä oli haitarin soittaja, meinattiin pitää yhtenä iltana tanssit. Tyttö oli tullut tupaa jonkin verran ja viriteltiin alkutahtia, mutta Kalle ilmestyi paikalle ja silloin se änkytys alkoi. Ei muuta kuin tytöt kotiin, että oli niitä sellaisia herroina sakissa, joista voi sanoa, että olivat vähän niin kuin vittumaisia, mutta aika parantaa haavat. Ei muistella enää menneitä, otetaan kopsut kun tavataan. Syntymäpäivilläkin käytiin 400 kilometrin päässä. Muistelen vielä sitä Lapin reisua. Lappeenrannasta lastattiin junaan kaikki pataljonan miehet, tarvikkeet, autot ja hevoset. Matka keski useampia vuorokausia. Yhtenä yönä, kun juna seisoi, niin avattiin ovi ja kysyttiin, että mikä paikkakunta. Meille vastattiin, että Iisalmen ihana kaupunki. Aikanaan tulimme Ristijärven asemalle. Siellä olikin käsky, että junaan takaisin ja matka Ouluun. Ilmeisesti saksalaiset olivat sieltä jo lähteneet. Oulussa saksalaiset olivat särkeneet joka ikisen rummun ja sillan. Siellä meille riittikin korjaamista. Kemin kaupungin talosta oli räjäytetty toinen puoli pois. Siinä oli muistaakseni 7-8 kerrosta ja se pysyi vaan pystyssä. Vaikka pari kerrosta alapuoleen väliin pois. Olimme majoittuneet erääseen kansakouluun. Eräänä aamuna joukkojen johtaja sanoi, että neljäntien risteykseen on tulossa kolonna ja se on ohjattava tietylle tielle, että kuka jää vartioon. Ei kukaan ollut halukas ja joukkojen johtaja oli sillä kertaa mukava mies eikä halunnut käyttää valtaansa. Viimein minä sanoin, että Eikka jää. Kun siinä olin jo jonkun aikaa istuskellut, niin kuului kamala räjäys. He olivat juuri kerinneet sinne satamaan, kun sellainen 200 kilon lentopommi räjähti. Älysi heti, että nyt kävi pojille pahasti. Ja niinhän siinä kävikin. Ne olivat justiin ne 4 poikaa, joiden kanssa minä tavallisesti työskentelin. Yhden pojan nimi oli Kauko Oksanen. Hän oli Hämeestä ison talon poika. Viimein saimme tietä kunnostettua, että olimme Rovaniemellä. Se oli poltettu melko tarkkaan, mutta löysimme sentään yhden omakotitalon, joka oli jostain syystä jäänyt palamatta. Siitä saimme kortteeripaikan. Oli oltava todella varovainen, kun tiedettiin, että miinoja on siellä sun täällä. Siitä huolimatta pääsi tapahtumaan vahinko. Rautatievaunusta oli vyörytetty selkepurkko ja kasa alas. Pojat huomasivat, että nyt on saalista. Totta kai sinne täytyy mennä penkaamaan. Miinoitettahan se oli ja 2 poikaa siinä kuoli. Toinen oli Elimäen Unto Johannalle ja toinen Venrikki Koskinen, joka oli justiin tullut vihkilomalta. Alkoi olla vähän sellaista odotuksen aikaa, kun kaikenlaisia huhuja liikkui siviiliin lähdöstä. Tuli sellainenkin tieto, että pataljoonan komenta Laitakari oli lähtynyt pataljonansa kanssa pohjasta kohti. Laitakari olisi lähtenyt pataljonansa kanssa pohjasta kohti, mutta Molotovi ei antanut lupaa, käski kotiuttamaan miehet. On jäänyt erikoisesti mieleen, kun Rovaniemelle lastattiin autot ja tavaraa oli niin paljon, että kuormasta tuli korkeat.
Sinne kuoron päälle piti vielä miestä mennä. Pakkasta oli parikymmentä astetta, niin siinä tuli niin kylmä, että luutkin tahtoivat jäätyä. Menimme Iin asemalle, jonne junat kulkivat. Löysimme sieltä kansakoulun, jossa oli keittiö ja siellä leivinuuni. Valtasi heti uunin päällisen ja laitoin uuniin tulet. Lämmitin sen oikein kunnollisesti ja menin uunin päälle nukkumaan. Puolen yön maissa tuli taas niin läpi kuuma, että alas oli tultava. Oli se vaan niin hyvä lääke, että kipiäksen millään tavalla tullut. Seuraavana päivänä lastattiin juna ja lähdettiin Koria kohden. Se reisu kesti tasan viikon. Oli vissiin vähän huonot halot, että tahtoi höyry päästä loppumaan. Mutta Korialle vaan päästiin. Meni vielä yksi viikko ennen kuin saatiin passit kouraan. Mikäs minulla, kun pääsin heti kotiin, mutta Karjalan pojillahan se oli katkeraa, kun ei tiennyt mistä lähteä kotiväkeä etsimään. Aikanaanhan hekin paikkansa löytivät. Monta kertaa oli lähellä hengenlähtö. Korpinnatsat sain 25 vuoden päästä, että tulihan palkittua runsaammin tuo lähes 4 vuoden urakasta. Vielä pidempi aika meni ennen kuin antoivat invaliditittelin, kun sirpale vaivaa perslihaksia, mutta hyvä näinkin. Siinähän se kertomus pääpiirteettään onkin. No niin. Kiitoksia paljon tästä kerronnasta, Eino Mäkelä. Tämä on yksi kertomus jälkipolville sen ymmärtämiseksi, mitä kaikkea on ollut kestettävä oman maan vapauden puolesta. Kiitoksia paljon.